Jät pysyivät kärjen tahdissa lähes koko kisan. Lari Lehtonen, Sami Jauhojärvi ja Matti Heikkinen petasivat ankkuri Ville Nousiaiselle paikan kärkiryhmään viimeiselle lenkille. Nousiaisen meno oli vakuuttavaa, mutta sitten sauva rikkoinen ratkaisevaa nousua pilasi kisan. Suomi taipui kuudenneksi Petter Northugin viedessä Norjan ykkösjoukkueen voittoon. Joukkueen päivän työn pilannut onnettomuus korpesi vietävästi Nousiaista. Se on somba lähti, että siinä taas kunnon liimoja olla sommassa, niin lähti huitsin vittuun siitä. Ei ole eka kertaa tänä vuonna, että jos saa paremmat liimat näihin vitun sauvoihin.